Tosi yksinkertainen bursa. Otetaan ensin sampeleihin pikku väri. Sitten nostetaan tohon lautasen reunalle. Pikku narkuu. Vielä riittää tommonen. Molemmat lapset syöneet syömistilanteessa. Niin tosi kaksi mukkia. Kolme mukkia olisi siis. Kolme annosta niin sivuun. Mä en muista nyt siellä myös kolmas mukula. Mites nää lapset? Ai vittu, mä oon hyvä näytöstä tuo oikein. Hyvän näköistä pihviä, vittu tulee meinaa. Sitten sinne tulee meinaa semmonen burgeripihviä, että vittu on kyllä mausta vielä. Tolle. Hyvä näin. Hiilikirra, kun on paskaa saatana. Niin mä sitä vittu nyt kohta. Loppuu tuossa vitun paskassa. Hyvää juondusta, seuraavan biisin nimi on Distance of Freedom. Nää tulee nyt paremmin kuin mitään muuta. Kato nyt. Painetaan vielä luukku kiinni vähän pariksi sekunniksi. Lapset vois tulla ottaa. Se tehdään näin. Se tehdään oikeesti näin. Sit kasataan. Joo. Ei oo ollut. Stop fucking sucking dick. Jumalauta, katsotaan menee Markon suklaapunnan sivuliin, kun pyysi. Tulee lehtisalaksi siihen. Se näki, että se on niinku vittu. Se on se, mitä se haluu. Se tulee tohon. Tonko painaa tohon päälle. Nopea paino. Oh, sweet burner. Oh, danke. Tää onkeminen on niin vitu siistii. Vittu tää on! On jo niitä santtuja. Tulee se mitkä. Mua laut tulee jo päästä vaikka. Tuli vaihtaa kuvaa nyt. Tää on niinku selitys sille, että tästä ei tuu yhtään mitään. Tulee sinne uimaan, niin ne kakarassa on. Menkää niin enemmän. Meneekö te uimaan vai? Okei. Saksaa siitä jonkun setin. Multane tää on. Sillain on musti isä justiinsa. Tehdään pienet satsit, grillitoppa satsit. Tässä nyt vähän ollaan face. Se on sovattu toi. Meillä on tässä nyt haarukka semmonen. Me ollaan avattu näitä tehtyjä. Tässä nyt ensimmäiset lapset on tällainen. Vittu! Meillä on ihan tämmöset perusainekset nyt. Juusto, kalja, ketsu. Ketä täällä on kikkailemassa tänään? Kun saatiin yksi jätkä mukaan, niin sen nimi oli GG ja se suostui tekee homma. Pau! Mitä mä painan vaan? Pitää laittaa paita päälle. Meillä on GT.